Se fukkas ruokavideo taas vaihteeksi, yllätys, yllätys. Tässä näkyy ainekset, eli tässä on naudanlihaa, sipuli, 2 porkkanaa, 4 punajuurta, en tiedä käytetäänkö kaikkia, mutta kuitenkin, ja sitten on keräkaalia. Ja kun tuolta Venäjältä nyt uutisissa kuuluu aina vaan kaikkea diipadaapaa, enemmän huonoa kuin hyvää, mutta yksi hyvä, mikä siellä tuolla itänaapurissa on ja pysyy, on venäläinen keittiö ja ruokakulttuuri. Ja sen innoittamana nytten tänään laitetaan porskeittoa. Ja sanoin jo etukäteen, että tämä on yksi niistä lukuisista resepteistä, mitä maailmalla liikkuu. Mutta se perusta on tässä ja näillä nyt mennään. Mitä tutkailin reseptejä, niin valkosipuliakin ja chiliä ja mitä kaikkea tänne voisi laittaa. Mutta mennään näillä ihan perusantimilla nyt. Ja homma lähtee käyntiin niin, että tämä naudanliha vaatii nyt sen haudutuksen ensin. Eli pannaan vähän pienemmiksi palasiksi nämä ja pannaan veteen hautumaan ja siitä tekeytyy se keitun liemi. Saa porista semmonen tunti vähän reilukin. Sillä aikaa kuoritaan ja pilikotaan nämä ainekset ja jatkellaan sitten. Mutta tämä tämmöinen alustus ja... Ai niin, meinas unohtua. Tuotetesti pitää yhdyttää tähän, kun unohin jääkaappiin. Tämä on nimittäin pakaste, mutta hölmönnöllä tuon jääkaappiin nyt on tänään tehtävä. Elikkä jälleen kerran Lidlin tuotetta ja Vit Asia China tuotemerkillä kevätrullia, kanaa kevätrullia. Pannaan niitä testinkin kanssa tässä vaikkapa nyt sitten keittoa odotellessa, koska tämä sen pari tuntia vähän päälle ottaa valmistuakseen, niin hyvin kerkeä nämäkin tekemään. Näistä siis pistettä tulossa, mutta nyt lihat porisemaan ja siitä jatketaan. No niin, lihat poraajaa tuolla kattilassa nyt ja avataan tämä paketti. Se tosiaan ottaa sen pari tuntia tuo keitto, ellei enemmänkin. Valmistua, niin olkoon nyt taas ruoanteko ruokana tässä tämmöisiä. Onpa aika isoja. Tämän näköisiä ne on raakana. Pannaan uuniin 225 ja parikymmentä minuuttia. Katsotaan mitä tulee. No niin, tommosia niistä nyt sitten tuli. Minkään näköistä hajua ei ole, minkä aikoina oli uunissa, kun kävi vanha-aikaiset ja unohin kahtoa kelloa, mä laitoin uuniin, mutta kyllä nyt varmasti on sen 20 minuuttia ainakin ollut ja onhan nää jo värjekin saanut. Tehdäänpäs ensin tommonen avausleikkaus ja katsotaan vähän sisälle. No hetihän sieltä pilkistää kanaa ja kasvista, niin kuin tietenkin kuuluukin. Ja no niin, nyt se sitten läsähti. Levisi koko palanen, mutta tää on pikkunen palanen vaan, kun tää on niin älyttömän kuuma. Tää oli nimittäin ihan puoli minuuttia sitten uunista otettu. Miau. Vähän samankaltaiset tunnelmat, mitä oli sen niiden intialaisten juttujen kanssa silloin aiemmin. Mutta kokeillaanpa sitä soijan juttua. Mistä meiltä löytyy soijaa? Vaikka tästä. Pannaan tuohon kippoon. Tiraa. Noin, siinä on soijaa. Ja poltamme käteemme tässä hommassa selkeästi. Tipataan ja...
Kuuma. Joo. Oikein hyvä. Sitten vielä yhden kastikkeen kanssa täytyy testata. Tietenkin hyvä olisi joku hapani, tai siis tämmönen, mikä tää nyt on, sweet chili kastike, mutta mulla on tätä sirakkata kukkokastiketta, niin pannaan sitä tuohon noin, ihan isän kädelle, meni näköjään, ja otetaan vielä tuosta, nyt tehdään oikein perusteellinen testaus. Kyllä. Elikkä tämmönen tuote. Ja kanaa on selvästi ja ei oo mitään höttöä, vaan ihan kunnon lihan paloja. Ja tämä pitää sisällään sen mitä lupaakin. Tosin ehkä enemmän kasviksi olisin toivonut, mutta kyllä 4/5 minä annan kerran tämän tahi sitten tämän soijakastikkeen, niin nelonen pamahtaa jysähtää ihan heittämällä. Nyt katsotaan tuonne kattilaan, mitä tänne kuuluu. Mä oon nytten puolisen tuntia kiehunut täällä. Hiljaa, hyvä tulee. Vielä saa olla ainakin puoli tuntia lisää ja sit sinne ruvetaan laittelemaan noita juureksia. No niin, olemme edenneet siihen vaiheeseen, että aloitetaan näiden kasvikunnan tuotteiden mukaan laitto. Ja se lähtee tästä näin, niin ensin kuulotellaan pannulla tuosta. Tässä on yksi sipuli. Oho. Tuttuun tyyliin ohi meni osa. Ja sipuli on tämmöisinä isohkoina tuikaleina, tai ei nyt isohkoina, mutta kuitenkin. Kuitenkin semmonen niinku suuhun sopiva. Ja porkkana on raasteena. Kuulotetaan nopeasti näitä tässä pannulla. Elää poika, hyvä nyt kuvaa sitä kameran pelille, että mielellään. Nämä kuulotellaan tässä nopeasti. Ja. Minulla on joku tarkkailuvaisuushäiriö, kun taustalla hälistää niin paljon, että minulla mennään ajatukset ihan sekaan. No, josko se tästä. Sipuli ja porkkana on nyt siis pannulla ja sitten pannaan sinne tuo raastettu punajuuri. Tässä on 2 punajuurta nyt. Laitetaan ne kans tuonne joukkoon muhimaan. Lientä ei nyt näköjään jäänytkö. Yleensä ohjeessa oli, että ota punajuuren lientä talteen, mutta nämä nyt on pitänyt liemet sisässä. Mehevää on siis. Tämä komeus pannaan nyt miedolle lämmölle. Kannen alle hautumaan, kerää lihaa liemen, otetaan pikkusen tuolta kattilasta sitä lientä, noin. Ja ne saa jäädä noin puoli tuntia tuonne kannen alle muhimaan ja ne pehmenee siinä ja mehee
löytyy mukavasti. Näin minä ainakin uskoisin. Täytyy nyt todeta, että näin en ole ikinä ennen tehnyt porskeittoa, mutta kertahan se on ensimmäinenkin. Sitten vielä on yksi ainesosa, eli lautasellinen kaalia. Mitähän tässä olisi, jokunen 100 grammaa. Pannaan se tänne lihojen kanssa. Lihojen kanssa nytten sitten, se ei näy kyllä näköjään kameraa, mutta... Tuore siis. Pannaan se muhimaan tuonne, se vie vähän enemmän aikaa tuota. Se on siellä ja nyt tämä setti. No pää sinnekin. Kamala meteli kuuluu sohvalta. Joo, nämä saa nyt sen puolisen tuntia tuossa olleen, sit jatketaan. No niin, meinas unohtua koko soppa, kun rupesin tai jäin seuraamaan tuota Suomi-Kiinan jalkapallopeliä. Mutta. Nyt se on sen puolisen tuntia pauttia rallaa nyt tässä muhinnanna. Ai mitkä tuoksut. Ja nythän sitten ei tapahdu muuta kuin että kipataan nämä tänne. Lihojen ja kaalien joukkoon. Ja tässä vaiheessa en voi todeta muuta kuin että harashoo. Ainakin niinku... Väri on ainakin oikein. Minä tosiaan vähän arveluttaa kuin ikinä ennen en ole tätä tehnyt, mutta olen kyllä syönyt porskeittoa. Ja tuota... Hyvin aliarvostettu ruoka monissa piireissä, mutta tuota... Tää on ihan tämmönen terveellinen vaihtoehto. Ei, melkein kasvisruokaa. Tää oli mulle yllätys, mutta minä en ole koskaan tiennyt, että porskeittoon tulee lihaa, mutta kyllä sitä nyt vaan tulee. Tai kai sitä joku voi kasvisversionakin tehdä, mutta tehdään tämä nyt näin. Sen mukaan, kun on resepti kuultu ja osin tuolta netistä luettu. Ja kyllä mulle passaa, että siinä lihaa on, ei siinä mitään. Mutta punaista se on, niin kuin olla pitää. Ja tässä vaiheessa suoritetaan maustaminen, eli pannaan sinne musta pippuria. Saapi olla varmaan ihan reilusti. Toivottavasti tämä kamera nyt kuvaa oikeaan kohtaan. Noin, pippuria ja tähän ei ole tähän vaiheeseen mennessä jo lisätty suolaa ollenkaan, niin nyt pannaan sitten sitäkin muutama pari teelusikallista tuo ja sitten sekoitellaan. Noin. Vähän on sekä sipulit saanut olla pienempiä, mutta kylläpähän ne lusikkaan mahtuu. Otetaan tuosta liemestä pikkuinen makutesti. Suolaa vielä. Suolaa kaipaa. No, sitä voi lisätä sitten vieläkin jälkikäteen, mutta nyt täytetään vielä vähäksi aikaa. Vai esimerkiksi puoleksi tunniksi tähän muhimaan. Nyt tässä on kaikki ainekset, mitä olla tarviikin. Ja keitellään tuossa puolisen tuntia vielä hiljalleen sitä, että maut tasaantuu. Ja sitten otetaan se lopullinen testi, maistotesti. No niin, siinä sitä nyt on lautasella valmiina. Ja tämän keiton kanssahan kuuluu yleensä nokares metanaa laittaa siihen. Mutta ihan samalla tavalla sitä happaa, mutta nyt saa antaa turkkilainen jogurtti. Ja nyt lähdetään maistamaan. No niin.
Otetaanpa ihan ensiksi paljaltaan tuosta lihaa ja kaikkea muutakin siihen lusikkaan. Noin. Yes. Tää on hyvä. Aivan upeeta. Yksi mikä tietysti oli, että tää vois käyttää valkosipulia ja sit jotain hapanta niinku etikkaa tai sitruunaa tämmöstä. Itse asiassa kuulin vinkinkin, että tätä punajuurta kun paistaisi ja näyttää sitruunaa, niin jotenkin se vaikuttaisi siihen väriin. Oliko se nyt väriin, että se väri niinku jotenkin pysyy entisellään tai joku tämmönen juttu oli, mutta kuitenkin se olisi varmaan käynyt tähän ihan hyvin, mutta ihan maukasta on näinkin. Ja näissä punajuuressa ja sipulissa ja porkkanassa ja kaalissa on tämmönen mukava suutuntuma, että ne ei ole ihan... Täällä kuvataan! Niin nää ei ole ihan semmoiseksi älyttömän pehmeäksi mennyt, vaan näissä on semmoinen pieni, ei nyt rapsakkuus, mutta semmoinen suutuntuma kumminkin. Tai purutuntuma, mikä se on. Kyllä tälle makusinfonialle täytyy antaa... No en anna täysiä, koska ehkä minä olisin sen sitruunan jutun halunnut vielä tähän kokeilla, mutta 4,5/5. Äärimmäisen herkullista, ei todellakaan mikään kallis ruoka ole, mutta hyvin ruokaisen ja täyttävä keitto. Suosittelen. Kiitoksia tästä. Minä jatkan syömistä. Palataan taas. Moro. Oh,